Hyvät katselijat ja kuulijat, seuraan kotiin takaisin sarjaa, joka on hyvin suosittu. Tässä sarjassa on yksi ainoa vika, että siihen on sitten yritetty sitä homoutta sinne sovittaa, mutta jollei muuta sitä jolle siitä välitä, niin se on ihan hyvä sarja, mutta ja kuvaa tämä 50-luvun alun elämää Australiassa. Tämä Australia, se on mielenkiintoinen paikka. Se on valtava manner ja siellä on aika vähän asukkaita, mutta minä en oikein osaa sanoa, että minkälainen se elintaso on ollut siellä todellisuudessa, siis 50-luvulla. Tämä on kuvaa tätä hienoston elämää, että ne antavat väärän kuvan nämä televisio-ohjelmat. Jos niitä sarjoja katsoo, olisin huomannut itse, kun olen käynyt Amerikassa, niin New Yorkissa oli yhtä paljon köyhiä kuin Suomessa asukkaita. Ja kaikki oli jotenkin niin takaperoista, sähköjärjestelmä ja vähän, joka asia oli vähän niin kuin, tuntui olevan niin kuin perässä Pohjoismaista. Ja luulin, että siellä on nyt kaikki hyvin, mutta eipä se ollutkaan. No, ei anna sinne häiritä. Tämä Kotiin takaisin sarja on muuten, kyllä sitten jolle otan huomioon sitä tiettyä, sitä homoa siellä joukossa, niin se on muuten hyvä sarja ja kertoo ihmisen niin kuin inhimillisyydestä ja näin poispäin ihan. Ja siksi siitä on tullut valtavan suosittu sarja. Eipä muuta.